Olipa hieno, hieno kappale. Erityisesti rummuista tykkäsin. Joo, kovasti. mä en ole Joo. noin nerokasta paukutusta ennen kuulukaan. No ei, ei, ei. Hei, äh, sen verran nyt kaupallisia tiedotteita ennen kuin jatketaan reunalla kirjasta, niin äh, myös olut on, on julkaistu, joka kantaa nimeä Everfrost, saanut nimensä äh, bändin yhdestä tunnetuimmasta singlestä. Äh, Vesa Rantaa, ootko ehtinyt maistaa Everfrost-olutta? Kyllähän sitä maisteltiin ennen kuin se edes julkaistiin, ja tuota nyt vasta saatiin korilliset per mies, että nyt se vasta se maistelu alkaa. Eli... <coughs> Ei sillä korilla vielä kauheelle. Ei sillä nyt, Tänään ne avajaiset, niin otetaan sitä, sitä jatkoilla. Joo, Tornion Panimo kuulema tarjosi bändin jäsenille useita vaihtoehtoja nimikkoolueen reseptiksi ja lopulta tyyliksi valikoitui rapsakka ja raikas pilsner. Oletko itse ollut raadin, johon itsekin kuuluit, niin oletko ollut tyytyväinen? Kyllä me oltiin tyytyväisiä, että Mahdollisimman helposti juotavaa, että sitä saa sitten kulumaan. Min, minä pidän tuosta ominaisuudesta. Kyllä. Juoman ominaisuudesta. Se olisi mahdollisimman helppo juoda. Joo. En tarvitse mitään taistelutilanteita. Kyllä. Asenne on rock. Radio rock.